Ehkä vähän smurglo. Se on niinku sekoitus sellaista, kadunmiestä ja sitten toisaalta tällaista suoraselkästä pohjanmaalaista raatajaa, joka tekee rehellisesti työnsä. Onko tää niinku sun päällä tälleen esiteltynä tää smurglo? Smurglo, joo. No kyllä mä luulisin, että kengistä saattaisi olla ehkä parempi, jos vähän tästä toinen pohja repsottaisi ja housujen pitää olla vähän paikatut tämän päivän muodin mukaisesti. Kuka voittaa formulat? minkä kisan? Vai kaikki niin kuin yhteensä vai? En mä tiedä, ei mua kauheasti kiinnosta, kun se ei ole näköjään minä tänäkään vuonna, niin ei kauheasti kiinnosta. Mistä se johtuu? Onko sulla huono auto? Mulla on vähän huono auto, joo. Se on sellainen mediumi auto, että se ei ole ihan huono eikä hyväkään, mutta ei sillä voittaa pysty vielä. Että pitää vähän tehdä töitä vaan lisää ja yrittää parhaansa. No syksy talvi, niin meillä on täällä kaksi ensimmäistä mallistoa jo sisällä, eli sieltä löytyy tämä meidän likaisuuden luksus, eli dirty denim aika voimakkaasti ja siihen liittyvät kaikki tämmöiset ylivärjätyt vaatteet ja vähän rikkinäiset, halkinaiset vaatteet ja paljon tällaista armyhenkeä, punkkia, mutta toisaalta semmoisena naisellisena, seksikkäänä versiona. Ja talveksi on tulossa sitten taas semmoista vähän ehkä pehmeämpää, lämpimämpää ja hyvin voimakkaasti on tämmöiset samurai-ninja-vaikutteet myöskin, eli näkyy leikkauksissa ja vaatemalleista. No materiaaleissa on hyvin paljon tällaisia teknisiä materiaaleja ja tietysti tämmöiset oikein mukavat, oikein kulutetut ja pestyt jutut, niin kaikessa materiaalissa toimii. Mutta myöskin nämä tällaiset tekniset yksityiskohdat, hyvin räätälöidyt matskut, niin on takaisin. Mitäs kaikkea täältä liikkeestä sitten löytyy vaatteiden lisäksi? Vaatteiden lisäksi, eli meillä on miesten ja naisten mallisto, löytyy laukut, aurinkolasit, kengät. Siinä on ehkä nämä tärkeimmät alusvaatteita jonkun verran ja pyritään, että meidän liikkeessä olisi kuitenkin niin kuin kaikki edustettu. Nämä myöskin tuoksuja löytyy ja lähestulkoon kaikki. Voisitko paljastaa jotain, että minkä tyyppistä tulee ensi keväänä? Tuleeko edelleen niin kuin väriä? Voin paljastaa sen, että väriä tulee, mutta oikeastaan muuta en halua vielä paljastaa. No se on tosi yllätyksellistä. Diesel haluaa säilyttää sen puoleen ja voin kertoa, että yllätyksiä, ihania yllätyksiä tulee.